Moikka moi, mun nimi on Nasu, tervetuloa uuden videon pariin. Mä sain 2 likeä ja uusia tilaajia, niin mä tein tämän uuden videon teille heti. Ai, mä väsyttää, mut yritän mä silti jaksaa näitä videoita tehdä. Ja kun mä aloitin tämän tubettamisen sen takia, koska mulla on yleensä aina kova nälkä ja mä en saa sitten muualta, mä ajattelen, hitsi kun vieläkin väsyttää, niin mulla on niin kauhean nälkä aina ja sitten ei ole rahaa, niin mä ajattelin, että jos mä saisin tästä tubesta sitten vähän massia, tubemasseja jos saisin, niin mä voisin ostaa sitten vähän kaikkea ruokaa. Ensin mä ostan makkaraa. Tajuutteko te, mä ostasin makkaraa. Ison köntsän makkaraa. Mä tykkään makkarasta, koska se on yli hyvää. Makkara on yli hyvää. Tajuutteko te? Joo, kyllä te tajutte, mut nyt väsyttää. Rupeen nukkuu.